Frisbeegolfin SM-kisat Oulussa Meritoppilan radalla. Seppo Paju, eilen heitit 56 ja olit 2 heittoa kärjen takana. Nyt on toinen kierros takanapäin. Mitkä on tunnelmat? Ihan hyvät. Tuossa loppuun tuli vaan 2 huonoa väylää. Ihan niinku tosi hyvää peliä, mutta sitten ne 2 väylää teki siitä kierroksesta vähän huonomman kuin eilen, että mä pelasin 58. Joo. Mitkä väylät jäi mieleen ainakin onnistumisten puolesta? No, ainakin toi Saariväylältä tuli hyvä ja sitten sen jälkeiseltä. Onko se sitten 8 väylä vai? Siinä tuli pääsi siinä pitkällä 140-metrisellä väylällä, pääsi ihan korille. Ja ihan kivoja väyliä täällä on paljon. Mitä luulet, että vaaditaan, että Suomen mestaruuskahinnassa ollaan loppuasti mukana? Mitä pitää kehittää vielä? No tommoset lyhyet putit pitäisi saada ja sit muutenkin tommosia helppoja heittoja tulee vähän heitettyä pieleen. Sitten tommoset vaikeammat tulee heitettyä hyvin ja helpot sit tulee mukalle. Niihin pitää keskittyä vaan. Okay. Kiitos kommenteista ja onnea seuraavalla kierroksella. Toisen kierroksen jälkeen kuunnellaan Erno Väyrysen ja Juho Parviaisen kommentteja. Erno, eilen oli ekan keikan jälkeen 1 heiton kärkiheittoja perässä. Mitkä on tunnelmat nyt toisen kierroksen jälkeen? Heitin saman tuloksen 5-5 ja edelleen kevyttä kuumetta päällä, joten voi olla ihan tyytyväinen tähän suoritustasoon. Minkälaisia onnistumisia jäi mieleen tältä toiselta kierrokselta? No esimerkiksi tuossa 9 väylällä heitin siihen niin lähelle koria, että pystyy 2 yrittää, mutta ei se ihan mennyt kuitenkaan. 3 on kuitenkin ihan tyytyväinen noin pitkältä väylältä. Jäikö jotakin kehitettävää? No putti on ollut aika epävarma, että suurin piirtein puolet menee sisään alle 10, 10 nurkilta suurin piirtein. Että se on sellainen, millä pystyisi painamaan tuonne 50 vielä kierroksessa. Sitä lähdetään hakemaan 2 seuraavalla kierroksella. Juho, pari heittoa kärjen takana, lähit toiselle kierrokselle. Miten meni toinen kierros? Ihan ok, että virheet lähti pois ja sitten muutama putti mukaan, mutta ihan peruspeliä ja 5-5 tulokseksi. Siellä nähtiin ainakin tuolla merenrannassa muutama aivan hirvittävän pitkä drive, jotka meni noilla 136-metrisellä väylälläkin melkein takaa laittomasti. Miten se pitkä drive toimii? Drive toimii ihan ok, että ei siinä ollut mitään vikaa. Se 1 väylä meni vähän meitään puolelle, että 40 metriä pitkäksi. Voiko sitä päätä, että oli 170 heitto sitten? Mitä kehitettävää 3. kierroksella? Ei siinä mitään, vielä tuo tuplapogi tuolta pois, niin sitten ihan hyvä rundi alla.